Oo, miksi sä oot niin myrtynyt? Ootko sä surullinen? Anna Lester halaa sua! Nyt tuntuu... Hei, kiitti vaan. Ei, mut hetkinen. Welcome to your nightmare, bitch! Hiljaa, mulkku. Mä räppään. Kalle on gei. Mun massi. Kalle ei, ei. Kalle ei. Kalle on gei. Kalle lallella, Kalle lalle on gei. Paskan persi. Mun mato on 50 senttiä. Leiseri pukee jokaista pinttiä. Es bleiben im Raum, Kaiter. Jorge. Krebs und Bogdan.